kavereiden kanssa ailemassa ihan normaalia partioajoa, kun varmaan semmoinen 10 ihmistä viittelöi meille. Heti huomattiinkin siellä, että kaupan myyjä oli ottanut yhden kaverin kiinni, joka oli erittäin aggressiivisella huulella. En oo vielä mitään saatana! Kiellä kaikki! Pyrkkiä! Kananeita saatana! Pyrkkiä! Kiellä kaikki! En oo vielä mitään saatana! Kiellä kaikki! Pyrkkiä! Kananeita saatana! Pyrkkiä! Kiellä kaikki! Missä tää on? Sulla on täällä joku juttu. Siellä on lakka, saapet. Ei tää lakka. Eikö onko täällä? Eikä, tää on hammasharja. On se. Joo. Mistä sä sen? Saatana. Mistä sä oot sen saanut? Vittu kahden pitää vittu saatana. Sinusta pitää huolta. Jos löydät asuntoa saatana. Mä tarkoitin, miten sä... Perkele! En oo vielä mitään saatana. Missä tää on? Sulla on täällä joku juttu. Vittu saatana, sinusta pitää huolta. Jos löydät asuntoa saatana. Mä tarkoitin, miten sä hammasharja? On se. Joo. Mistä sä sen? Saatana. Mistä sä oot sen saanut? Vittu kahden pitää vittu saatana, sinusta pitää huolta. Jos löydät asuntoa saatana. Mä tarkoitin, miten sä... Perkele!